Tervehdys. Tsekin uskonpuhdistajan Jan Hussin opetuksia olivat kansankieli, ehtoollinen molemmissa muodoissaan, kaikille, ei vain papeille. Kristus on ylin auktoriteetti, ei paavi tai piispa. Ja Raamattu sen ohessa myöskin, sillä hän perusteli omia ajatuksiaan. Edelleen kirkosta Hus opetti, että se ei saa olla maallinen vallankäyttäjä, joka kerää aneita sodankäyntiin, eli ikään kuin myy syntien anteeksi antamusta. Ja sillä niillä tuloilla rahoitetaan keisarin sodankäyntiä. Ei kirkko saa olla myöskään rikkauksien, maallisten omaisuuksien kokoaja. Kirkko on valittujen yhteisö. Hän käyttää jopa tällaista sanaa kuin autuuteen predestinoitujen yhteisö. Ei vain papillinen hierarkia. No, siitä tulee ainakin se ajatus, että pelastus ei ole ihmisen oma teko. Jan Hus, hänethän tuomittiin ja poltettiin Konstantsin kirkolliskokouksessa. Kutsui Unkarin kuningas Sigismund koolle 1418 oli se aika. Se oli 16 ekumeeninen konsaali, katolisen kirkon konsiili. Tämä kuningas Sigismund, joka oli myöskin roomalaisten, pyhän roomalaisen keisarikunnan pää. Hän lupasi Jan Hussille turvakirjan, että hän tulisi tänne kokoukseen, ja Hus tuli. Ei ole varmaa, tiesikö hän kohtalonsa, mutta ehkä tiesi, koska hän teki testamenttinsa ennen lähtöä. No, alussa hän oli vapaudessa, mutta aika pian, kun hän jatkoi messussa, taikka messun toimittamista ja saarnaamista kansalle, niin häntä ruvettiin kohtelemaan kohta ikään kuin vankina. Ja tämä tietysti aluksi suututti kuningas Sigismundia, koska hän oli antanut turvatakuut, mutta nämä katoliset prelaatit, papisto, vakuuttivat kuninkaalle, että harhaoppisille annettua lupausta ei tarvitse pitää. Joulukuun 4. päivänä 1414 kolme piispaa suoritti ensimmäisen tutkinnon Hussia vastaan. Se oli yleinen käytäntö, se alkoi näin, ja Hussin ei sallittu puolustaa itseään tässä tilaisuudessa. Konstantsin piispa vei Hussin linnaansa, jonka nimi oli Gottlieben on Rein. Siellä Hus oli
3 päivää erotettuna ystävistään, kytkettynä kahleisiin, yöt ja päivät, huonosti ruokittuna ja sairaan. 5. kesäkuuta 1415 Jan Hus siirrettiin fransiskaanien luostariin, jossa hän vietti elämänsä viimeiset viikot. Otteita hänen teoksistaan luettiin, kuultiin todistajia, täällä häntä siis kuulusteltiin. Hän sanoi olevansa valmis luopumaan käsityksistään, jos ne osoitettaisiin virheelliseksi Raamatulla. Jan Hus vetosi myöskin omaan tuntoonsa, niin kuin Martti Lutherkin myöhemmin. Tuomio tapahtui 6. heinäkuuta 1415 konsilin läsnä ollessa katedraalissa. Messun ja liturgian jälkeen Hus tuotiin kirkkoon. Lodin piispa johti rukouksen ja sitten luettiin joitakin Hussin teesejä ja Wiklihin teesejä ja tuomio luettiin myöskin. Jan Hus tässäkin tilanteessa vetosi Raamattuun. Hän meni polvilleen ja pyysi Jumalalta pehmeällä äänellä antamaan hänen vihollisilleen anteeksi. Sen jälkeen hänet riisuttiin papillisista koristuksista ja käskettiin katua ja jälleen hän kieltäytyi. Hänet kirottiin, kaikki papilliset vaatteet otettiin pois, hänen tonsuurinsa tuhottiin. Ja kirkon määräys, jolla hänen kaikki oikeutensa, papilliset oikeutensa otettiin pois, luettiin ja hänet vietiin tai luovutettiin maallisten vallanpitäjien käsiin. Hänen päähänsä laitettiin tällainen paperihattu, jossa luki, että hän on harhaoppisen liikkeen johtaja. Tuomiopaikalla Jan Hus jälleen meni polvilleen, levitti käteensä ja rukoili ääneen. Tuomitsijat tai teloittajat riisuivat hänet, sitoivat hänen käteensä hänen selkänsä taakse köydellä ja päänsä ketjulla tuohon rovioon. Ja siinä roviossa oli puita ja sytykkeitä hänen kaulaansa asti. Viimeisellä hetkellään häntä edelleen käskettiin katumaan, mutta siis että hän pelastaisi vielä henkensä, mutta Hus lausui, että Jumala on minun todistajani, että nämä syytökset, jotka minua vastaan on esitetty, niitä en ole koskaan saarnannut. Jumalan totuuden tähden olen valmis kuolemaan tänä päivänä. Kerrotaan, että
että sillä roviolla oli, tai se rovio ei heti syttynyt, ja silloin eräs vanha nainen tulee ja tuo sytykettä, pienen määrän risuja. Ja kun Janhus näkee tämän, hän huudahtaa, pyhä yksinkertaisuus. Svaata prostootto tsekiksi. Sancta simplicitas latinaksi. Viimeiset sanat olivat: Kristus, elävän Jumalan poika, armahda meitä. Hussin tuhka sitten heitettiin Reinin jokeen.